money, good money, good money. What do you expect from the council today then? What are you going to be discussing? Meillä on keskustelussa yhteinen maatalouspolitiikka ja se on hallinnut keskusteluja niin eilen kuin varmasti tänäänkin. Tuo julkinen kuuleminen, jonka komissio järjesti ja jota on käyty lävitse, sekin osoittaa sen, että mikä meidän suomalaistenkin viesti on koko ajan ollut, eli viljelijöiden tulotaso on heikko sekä se, että se siivu, jonka viljelijät markkinoilta saavat, se on kovin pieni ja näihin asioihin on pakko kiinnittää huomiota. Meidän viesti on se, että suomalainen maatalous, niin kuin muuallakin alueella, jossa eivät olosuhteet, viljelyolosuhteet ole niin suotuisat kuin ne keskimäärin on, pitää voida jatkossakin kannattavasti maataloutta harjoittaa. Se pitää olla tietenkin ympäristön kannalta, ilmaston kannalta, eläinten hyvinvoinnin kannalta ja kansanterveyden kannalta kestävää totta kai. Ja siksi keskustelussa on myöskin antibioottiresistenssi ja sen torjuminen. Se on äärimmäisen tärkeä asia. Sen lisäksi totta kai täällä kokouksen ulkopuolella ja ympärillä puhutaan metsien kestävästä käytöstä, eli LULUCF:stä, ja se pitää pystyä saamaan parempaan malliin kuin mitä tuo parlamentin ympäristövaliokunnan ehdotus siitä on. Kiitoksia.